What? Oh. What? What the fuck? Jotenkin perseestä. Kohta tätä varten gameplay. No! What? What? Mitä sä teet? Miksi sä rupesit single tappäämään? No siis mä vaan ihan tarkoituksella rallitin, kun mä olisin reagoinut siihen mitenkään. One injured. Okay. Again. Oh! Lol. What's our meanish? Man. Where does that also? Lol. Toi oli ihan vitun nasty. Man. Fuck. Oh. Where's the team? LMG users. Oh my fucking god. Niin vitun undeserved tappo kuin olla ja voi. Toi oli ihan vitu LMG. Toi oli ihan vitu Joel gameplay. Kato tää. Tää. Holy sh! Well, kato tää. How does he do it? Oho. How does he... What? Mihin se meni? Kauta mies. Kriminovaltis. Läntte. Mitä se on? Se on Freezer. Miku Vault siis. No! What? No! Kannattaa kattoo tää, tää oli hieno. Jop. Miks se voi oo? Kuten. Mitä vittu? Ratio. Potti splits. Ratio. Onks se yhä tää? Ainakin mä verkkin sen. Tuu. Hatch drop. Huone. Minkä? Se joka on saitin vieressä. Tää... Kö? Just onks se. Onks tää soft? Get his ass. Amazing. The left the game! Hyvä elos. Joo. Yeah. Viimeinen on se touchanka, se ei oo hyvä. Sä voit vaan kattoo se. No! Miks? No! Toi pilasto. Miksi? Miks? Okei, okay, toi oli kyllä joku. How could he do this? What? Oh my fuck! Näetkö sä toi? Top 10. toi oli hieno. Top 10. Rally tässä. What? Miten se ei kuollut? Tukka. Näetkö sä toi muu gameplay tos? En mä ehtinyt. What? Miten toi äijä niinku vaan selvis noin kauan? How does he do it? Pääs kattoo aave. What? True. True.
se ei osunut tohon. Fuck. Miten toi ei kuolla? You got this. Long range. Where the man's at? Vuosi. Mitä se on? Se on sidewall. Se kali tulee sit. Kurr. Ei se tuo. Ei se tuo. Check this out. Miksi se ei tuo? Gameplay. Mä oon vähän kusees täältä, tiiäks. Ei voi mitään. Missä se lioni nyt? Gameplay. Check this out. My man. Otti refuun menee saitel. Kannattaa alkaa seuraa. Lantti. Get his ass. Get his ass. What? Bruh. Mä missasin sit pointtää. Mä oikeesti missasin ton, mä oikeesti yritin osua siihen. Bruh. Promise. What fucking? Tuu bullshit jump scare. Damn. Bro, he can do it. Miksi se lähtee What the man? What? Nice. What? Top 10. Ne team killas. Hyvin kaisessa hetkessä. Tää pystyy sinne. Oh. What? Why would he do this? What? What? Mulla on monta kysymystä. Trash team. Sano. Toi sledke on botti. Onko? Se vaan kävelee eteenpäin ja ampuu haulikon. Au. Tää sledke alko pelaa. What is this man doing? What? Näiks te ku se vittu lokkas siinkin? Onks toi joku vittu aim lock? Tällä jäl on oikeesti niinku joku cheat engine. Koska se bottaa ja sit silloin niinku... Siis sillä obviously on wallit muuten. Siis se vaan niinku käveli tota päin. Siis se vaan niinku tiesi. Siis tää mies on niinku... Ehkä se afkas se... Tai ehkä se vaan seis joku se toglas jotain häkkei. Ei vittu. Pelo squadi reverse. Kato tää, siis se lokkaa niihin seinän läpi. Oh my fucking god. Oh,
mitä vittu tää äijä tekee? Oh my god. What the fuck? Se kuolee tuolla Asamilla, koska se on... Asami on tota... Vittu. Siis vittu mikä äijä. Siis en mä niinku... Oh my god. Te voitte tyyli yhä teamkillassa. Koitetaan bodyblokkaa sitä. Mennään sen ympärillä bodyblokkaa taas, et sit ei voi liikkuu. Tuu tohon kulmaan. Me leettäkää sit. Aha, nyt silloin reverse. Seurataan vaan tätä äijää. Ei yritä haida sitä, ei se ole mennyt. Ei voita peitellä sitä. Stop this man. Koitetaan hävitä tää jotenkin. Se olis mun mielestä olis hauskaa. Juosta kaikki vaan sen eteen koko ajan. Tehdään se bodyblocka taas. Se ei voi enää niinku tota... Se ei voi enää team killaa, kun silloin tota... Koitetaan vaan bodyblokkaa se koko ajan. Niin, come on. No! Ottiks se damagea? Hiukan. Ei se voi ampua sua. Hold... Ampuuks se sut? Se koitti ampua sua. What? Holy shit. Niinku väärä chat. Koitan saada sille. Ympäröikä se. Kuka? Surround him. Heitä sitä impactilla. Holy shit. Noni. Again, I don't care. Ajet ei kiinnosta vittu. Toi ei oo ihan vitusuolainen, kun se ei... Me ei tykätä siitä, että se cheataa. Noin. Tuukaa vibaa tänne radiolle. Eiku oota, avataan tää se... Tää, mä avaan ton karakeen. Sit pistetään. Siis näijät ei halua swagia, mitä vittua. Hei, älkää menkö sen. Mä koetan räjäyttää sitä. Holy shit. Voisi vaan mennä vibeen johonkin ulos. Tulkaa chillaa. Tuhlataan se aikaa. Niinku nää vastustajat ei niinku yhtään tajua, et miksi me ruvataan. No vaan silleen ei kohta boost koodee. Ne ei käsitä sitä, että kukaan trouaisi. Voisivat saada free win. Ei halu vibaa, tää vitu pengu vaan haluu boostaa se koodeet. Se on niinku yhtä homoa kuin toi vitu cheateri oikeesti. Okei, hyvä. Niin, me siis suosod. Joo. No way. Tehkää se.
gameplay. Ei no. Musta jotenkin tuntuu, että me saadaan MMR takaisin parin päivän päästä. Me ei muuten olla vielä saatu meidän MMRiä takaisin siitä pelistä, missä oli se ihan vitu blatant hackeri. Miten se ei oo bännen vielä? Siis sillä äijällä oli niinku... Se oli niinku most blatant hacker, mitä mä oon niinku ikinä nähnyt tässä pelissä. Okei, tää on ihan... Toi on... Okei, mä vaihan mielipidettäni. Tää on most blatant hacker. Wow! Okei. Mä en niis niinku osaa selittää, mikä toi häkki on. Mennäks vägäilee noiden vastustajien kaa? Vois. Aha. What? Mikä tää häkki edes on? What the fuck is this man? Siis katot tää. Siis toi on joku vitun kill-aura. Siis toi on oikeesti kill-aura häkki tai jotain. Niinku what? Cool. Tiiäks nää miehet ei oikein halu vibaa. Ai joo, se on tuolla se mies varmaan. Hammeil. Kättisme. What? Okei, vois vaan... Okei, ota Thunderbird, tehdään Goon Cave. Holy shit. Mä niinku tota kumiskin respektaa enemmän kuin semmoista tyyppiä, ketä niin. Vaan kuvuollaan silleen Okei, mutta toi oli niinku sitä. Toi oli niinku melkein based, et kui tyhmä se häkki on. Pidäks sä vaan jotain default dancea siellä? Yeah. Siis mun peli on täysin rikki, mä en voi tehdä yhtään mitään. Paitsi default dancea. Yeah. Aika, ei se haittaa, se on kaikki mitä sun tarvii tehdä tässä pelissä kumminkin. Tapoi heti.
tuolla. Too amazing. Vittu tankit tuo OP. Tää on hieno kun this is vaan. He's fucking.